Miettikää nyt, onko niinku kaikkien aikojen kärkipari Norjalla. Jos ne pelas 4-4-2 ja siellä on niinku 2 härkää, Haaland ja Sörloth. Itse asiassa toista niitä vastaan pelannut. Ja mun liittyy tähän tarina. Pelattiin Brøndbyssä, oli kauden avauspeli Midtjyllandia vastaan. Mua jännitti, mulla oli alkanut Brøndbyra vähän. Okei. Anna sen kertoa nyt, hyvä mies. Oli alkanut vähän nahkeasti se eka puoli vuotta ja sitten tuli uusi kausi ja oli kauden avaus ja mä olin avauksessa ja sitten meidän scoutti tuli mulle, että Paukku, että siellä on joku uusi norjalainen nuori kaveri kärjessä, että iso poika, vahva, mutta ei ole onneksi nopea. Ja mä olin silleen, ei ole mitään hätää, kiitti kun annoit. Ja siis me voitettiin se peli, Lohen kiitos 4-1, mutta siis herra jestas se oli nopea. Niin kuin silleen, että mä muistan joku kulman jälkitilanne. Mä katsoin, että okei, nyt mä mietin vielä päässä, niitä scoutti sanoi, että ei ole nopea. Ja mä itse ajattelin, että ai rautanapit jalas, että mä lähden, niin kuin, nyt mä lähden juoksen sen ohi ja kiinni ja siis se oli niin sairaan nopea. Niin kyllä mä sanoin sen pelin jälkeen, vaikka se niin onnellinen loppu, niin menin sille scoutille sanoa, että oli se aika nopea. Tällä enää ikinä.